Tervetuloa tähän Maanomistajien liiton ja Suomen sijoitusmetsien webinaariin aiheena paljonko metsästä kannattaa maksaa. Tämä on ollut oikein mukava huomata, että tämä on herättänyt paljon kiinnostusta. Meillä on toista sataa ilmoittautunutta tähän ja koitetaan aika ripeäseen tahtiin katsoa, että löydetäänkö vastausta tuohon kysymykseen nyt sitten seuraavan 3 vartin aikana. Minä olen Maanomistajien liiton toiminnanjohtaja Kimmo Kollander ja toimin tässä moderaattorina sitten koko tilaisuuden ajan. Tämä tilaisuus nauhoitetaan ja se on sitten myöhemmin nähtävissä meidän sivuilla maanomistajienliitto.fi. Kysymyksiä kannattaa laittaa chattiin tässä jo alustusten aikana ja käsitellään niitä sitten tuon loppuvaiheessa, kun keskustellaan. Meillä on tässä sitten varsinaisina asiantuntijavieraina Suomen sijoitusmetsien joukkue, Aapo Anola-Pukkila, Mika Venho ja Eero Viitanen. Mikalla on aikataulut vähän nippanappa, mutta hän toivottavasti tässä ehtii kohta linjoille, mutta pitemmittä puheitta, Aapo, ole hyvä. Kiitoksia Kimmo oikein paljon ja mukava, että saatiin tämä webinar järjestettyä Maanomistajien liiton kanssa ja oikein mukava torstai-iltapäivää kaikille osanottajille. Voisin tästä ottaa heti pari diaa tähän keskustelun tueksi pyörimään, niin aloitellaan siitä. Ja jos joku kuittaa, että esitys näkyy, niin voidaan lähteä liikkeelle. Kyllä näkyy. Hieno homma. Eli minun nimi on tosiaan Aapo Anola-Pukkila, työskentelen Suomen sijoitusmetsillä asiakkuuspäällikkönä, eli ennen kaikkea myynnin asiat on omalla vastuulla ja mitä tässä webinaarissa tulee tapahtumaan, niin minä ensin kerron pikkusen Suomen sijoitusmetsistä yrityksenä ja hiukan meidän tarjoamista palveluista, jonka jälkeen ainakin oli tarkoitus, että meidän perustajayrittäjä Mika Venho sitten kertoo hiukan markkinatilanteesta ja metsän tuotoista, jonka jälkeen sitten meidän metsätietopäällikkö Eero Viitanen pääsee vauhtiin itse webinaarin pihviin, eli metsäkiinteistöjen arvonmääritykseen. Ja Mika oli tosiaan tuossa junamatkalla ja siellä valitettavasti pieni hirvikolari kävi ja siinä aikataulut vähän venähti, mutta katsotaan, jos tämä minun osuus kestää sen verran, että Mika tulee paikalle, tai jos ei tule, niin minä voin hoitaa tuon sitten hänen osuutensa kanssa. Eli lähdetään ihan liikkeelle Suomen sijoitusmetsistä. Eli Suomen sijoitusmetsät on Joensuussa vuonna 2013 perustettu metsäsijoittamisen asiantuntijayritys. Meillä on edelleen Joensuussa täällä pääkonttori ja yrityksen nykyään käsittää 13 hengen kompakti, mutta tehokas tiimi ja toimitaan koko Manner-Suomessa. Ja ehkä tähän dian kohdalle halusin nostaa 2 asiaa siitä, että mitä sijoitusmetsät on tehnyt ja mitä me tehdään ja minkälainen yritys me ollaan. Ja kyllä se kaikki lähtee siitä, että yrityksen perustamisesta saakka metsäkiinteistöjen hankinta on ollut semmoinen asia, mihin ollaan keskitytty ja se on ollut merkittävä osa liiketoimintaa ihan sieltä alusta saakka. Me tähän mennessä hankittu asiakkaille noin 600 miljoonaa € edestä metsäkiinteistöjä ja hyvinkin tällä lailla avaimet käteen palveluna asiakkaita on sekä sitten ja institutionaalisia tahoja ja niistä aina sitten ihan yksityishenkilöihin saakka. Ja toinen asia, minkä haluan tuoda esille ihan sieltä perustamisesta saakka, nimenomaan markkinatuntemus metsäkiinteistömarkkinoilla on ollut ydinasia ja arvo Suomen sijoitusmetsillä ja tuossa kohta päästään pikkusen paremmin Eeron toimesta tutustumaan sitten esimerkiksi markkinahintaennusteeseen, mikä on meidän kehittämä kauppa-arvopohjainen arvonmääritysmalli. Ja kohta päästään myös tutustumaan toiseen sovellukseen, mikä on
Suomen sijoitusmetsien markkinahintaindeksi, eli kertoo vähän metsäkiinteistöjen hintatason kehityksestä. Ja kaikki nämä meidän sijoitusmetsien markkinatuntemus ja markkinahintaennuste ja markkinahintaindeksi, ne perustuu meidän metsätilatietokantaan. Meillä on 3 ihmistä töissä, keiden päätyö on metsäkiinteistömarkkinan seuranta, yli 30 myyntifoorumia päivässä tulee käyttöä läpi, ja se tarkoittaa, että jokainen julkisesti myyntiin tullut metsätila meille jää haaviin. Se sitten tallennetaan, analysoidaan, prosessoidaan meidän metsätietokantaa ja sieltä metsätilatietokannasta ammennettua markkinatuntemusta käytetään sitten kaikkien asiakkaiden hyväksi ja pyritään tuomaan se kaikkeen meidän toimintaan. Eli tällä lailla datalähtöinen firma. Ja jos tuosta mennään sitten ihan siihen, että mitä me täällä konkreettisesti ja päivittäin tehdään, niin tuosta hankinnasta jo mainitsin. Lähdetään siitä liikkeelle. Toimitaan avaimet käteen periaatteella. Siinä se iso ideologia ja ajatusmaailma, miten me niitä metsäkiinteistöjä hankitaan, on se, että metsäkiinteistöistä ei haluta maksaa liikaa. Tavoitteena on voittaa tarjouskilpailut mahdollisimman niukasti, mutta kuitenkin samalla varmistaa, että se hankinnan tuotto-odote on toivotulla tasolla. Se 600 miljoonaa euroa, mitä ollaan tässä firman elinkaaren aikana hankittu metsäkiinteistö, niin se sisältää yli 2000 kiinteistökauppaa, yli 10 000 tarjousta tuon Venhon Mikan käsistä on lähtenyt. Ja meillä hyvin tärkeää on se, että vaikka ollaan tämmöinen datalähtöinen firma, niin se, että yhdistetään nämä asiat aina käytännön metsätalouteen. Eli meillä on firmassa omat osaavat maastomiehet, ketkä arvioivat näitä kohteita, ja siellä tietysti oleellista metsässä on se puumäärän, tukkiosuuden arviointi ja toisaalta sitten tulevaisuuden käsittelyjen suunnittelu. Ja osalle asiakkaista hankitaan vain metsäkiinteistöjä, mutta osin myös hallinnoidaan niitä hankittuja metsäkiinteistöjä, eli suunnitellaan sinne toimenpiteet, kilpailutetaan ne, valvotaan ne, raportoidaan, päivitetään metsävaratiedot ja sitten myös koko omaisuuden tasolta niin raportoidaan arvokehitystä ja minkälaista tuottoa sieltä on saatu, minkälaisia toimenpiteitä siellä on tehty. Ja tässä on tietysti se hyvä etu, ihan käytännön asia, että meidän maastomiehet, kun me tehdään niitä hankintoja, ollaan käyty siellä metsässä, niin siinä vaiheessa, kun päästään esimerkiksi saman vuoden aikana tekemään sinne jo puukauppa, niin sieltä tulee motonkourasta aika armoton palaute sitten siitä, että onko sieltä kuviolta oikeasti löytynyt sen verran puita ja tukkia, mitä oli arvuuteltu. Ja se on meille kyllä ehdottomasti hyvä juttu, että saadaan koko ajan sitä palautetta. Sitten tuohon arvonmääritykseen, eli menee hyvin hankinnan kanssa yhteen ja tähän en käytä sen enempää aikaa. Eero pääsee kohta oikein hyvin vauhtiin näistä asioista. Mutta ehkä ytimekkäästi näin, että markkina-arvopohjaista arvonmääritystä sekä myös tuottoarvoperusteista arvonmääritystä ihan yksittäistä tila-arvioista laajempien metsäkiinteistöportfolioiden valuaatioihin saakka. Ja aina ollut se ajatus, että tätä meidän markkinatuntemusta pystytään hyödyntämään joko ostajaeduksi, myyjäeduksi tai sitten tämmöisenä puolueettomana arvonmäärittäjänä. Sitten seuraavana kiinteistön välitys. Viime vuosina ollaan itse asiassa laajennuttu tuohon metsäkiinteistön välityspuolelle ja siellä meillä on metsäkiinteistön välitysliike nimeltä Omalla LKV. Ja olette saattanut jossain mainoksissakin jo ehkä sieltä sisältöä nähdä. Ajatuksena on se, että Suomessa on aika monenlaista kuitenkin metsäkiinteistöjen välitystä ollut ja me pyritään hiukan nostamaan rimaa siinä, että miten niitä metsäkiinteistöjä oikein välitetään ja siinä nimenomaan tulee kysymykseen tarkat ja luotettavat metsävaratiedot, oikeat myyntimateriaalit ja ehkä isona ajatuksena se, että halutaan tuoda yksityisille ostajille samankaltaiset työkalut käyttöön kuin mitä ammattimaiset ostajat käyttää, eli puhutaan tulevaisuuden käsittelyistä, tulevaisuuden kassavirroista, minkälaista tuottoa siitä kohteesta ehkä saadaan sitten jos vaikka hintapyynnöllä se metsäkiinteistö hankitaan. Tämmöisistä asioista
halutaan keskustella, halutaan tuoda suomalaiseen metsäkiinteistön välityskenttään. Sitten tuossa viimeisenä on tietotuotanto, mutta ei vähäisimpänä. Eli kun tätä markkinadataa ollaan haalittu ja ylläpidetty, niin tästä totta kai tuotetaan myös erilaisia markkinakatsauksia, tuottovaadekatsauksia, mitä sitten tarjotaan käytännössä suomalaisen metsäkiinteistömarkkina-ammattimaisille toimijoille. Eli aika kapea asiakaskunta, mutta sitten nämä niin sanotusti suurimmat tahot on se mihin tuolla tähdätään. Mutta siinä lyhykäisyydessä meidän palveluista. Ja tässä vaiheessa voisinkin itse Kimmolta kysyä, että onkohan Venhon Mika tullut linjoille? Ikään kuin olisi. Kuittaako Mika? Täällä ollaan. Tervetuloa. Aivan mahtavaa. Siinä tapauksessa siirrän tuosta puheenvuoron meidän perustajayrittäjälle Mika Venholle. Ja tässä tulee sitten tiukka ja timanttinen katsaus metsäkiinteistömarkkinaan, että minkälaisia tuotteita sieltä on saatavissa. Olkaa hyvät. Tervetuloa munkin puolesta. Otsakkeessahan jossain kohtaan oli, että paljonko metsästä kannattaa maksaa, niin nyt nämä muutamat tai 3 seuraavaa diaa kertoo ennemminkin, että mitä metsästä on maksettu. Ja tämä ensimmäinen dia, niin tämähän on metsäsijoittamiselle, metsänomistajalle niin hirmu positiivinen. Eli mä olen sanonut, että kyllä niin kun metsä on tuottoriskisuhteeltaan niin yksi aliarvostetuimmista omaisuuslajeista. Ja tässä graafissa nyt on vertailtu sitten niin metsäsijoittamisen kokonaistuottoa, sitten on pörssiosakkeet huomioiden nuo osingot, ja sitten siellä on asuntosijoittamisen tuotot, jossa on tietysti vuokrat ja sitten arvonnousu, ja sitten on 3 suomalaista erikoissijoitusrahastoa. Ne on nuo pisteviivat, on nämä erikoissijoitusrahastot. Niin tällä ajanjaksolla tietysti niin metsä on pärjännyt äärimmäisen hyvin. Ja ennen kaikkea niin erot on tullut tuon vuoden 2022 jälkeen. Ja jos me mennään seuraavaan diaan, niin siellä sitten nähdään se, että mistä se metsäsijoituksen kokonaistuotto koostuu. Eli siellä on liiketulos, nettokasvu ja markkinahintatason muutokset. Ja tämä liiketulos, se on sitä niin kuin realisoituvaa rahaa. Eli siellä on puunmyynnit ja josta on sitten vähennetty ne metsänhoitomenot. Ja toisaalta kun hakataan keskimäärin vähempi kuin metsät kasvaa ja sitten vielä järeytyy, niin niistä kuitupuuta siirtyy tukkiin, niin niistä metsistä tulee entistä arvokkaampia, niin tämä nettokasvu sisältää sen arvonmuutoksen. Tuolla aikavälillä 17-23, niin keskimääräinen vuotuinen tuotto on ollut 9,4%. Markkinahintatason muutos on ollut siitä 5,7%. Eli iso osa siitä tuotosta niin on syntynyt metsäkiinteistöjen hintatason kallistumisen myötä. Viime vuosikin oli niin kuin hintatason muutoksen osalta positiivinen, mutta enää oltiin niin kuin alle prosentti plussalla. Se näkyy tietysti tuossa vuoden 2023 sinisessä palkissa. Sitten voidaan ottaa seuraava. Ja tässä sitten nähdään tässä vasemmanpuoleisessa graafissa kuvataan metsäkiinteistömarkkinoiden hintatason muutosta. Ja jos me tarkastellaan niin hintatason muutosta pelkästään Maanmittauslaitoksen hehtaarihintatilaston perusteella, niin kun se metsämaan hehtaari on niin paljon edullisempi siellä Lapissa kuin Etelä-Suomessa. Jos siinä markkinavolyymissa tapahtuu alueellisen painopisteen muutosta, niin se äkkiä kätkee allensa sitten sen todellisen hintamuutoksen. Ja toisaalta niin kun
Maanmittauslaitoksen tilastoissa, niin ne ei ole julkisia kauppoja kaikki, mitä heillä on, vaan heillä on niin kuin siellä kaikki kaupat, että kunhan ei ole muita arvoja kuin metsätaloudellisia arvoja, ja sitten tietenkään heilläkään ei saa olla niin kuin lähisukulaiskauppoja. Tuossa nähdään tai ei tuossa nyt niin tarkkaan nähdä, mutta viime vuosi sitten elokuussa niin metsäkiinteistömarkkinoiden hintataso saavutti toistaiseksi huippunsa. Ja siitä tultiin tämän vuoden elokuuhun 3,4% alaspäin. Me ollaan sijoitusmetsissä vahvasti sitä mieltä, että toistaiseksi myös niin kuin metsäkiinteistömarkkinoiden hintatason pohjat on nähty. Ja sitä voisi perustella niin kuin puun hyvällä hinnalla, mikä on tukenut kuitenkin sitä hintatason pitävyyttä, ja toisaalta sinne on nyt taas ammattimaiset metsäsijoittajat tulossa markkinoille. Että parhaimmillaan tai pahimmillaan niin ammattimaisten osuus metsäkiinteistömarkkinan volyymista, euromääräisestä volyymista oli yli 60%. Ja nyt jos katsotaan nyt mitä vaikka tämän vuoden alkupuolella, niin kappalemääräisestä volyymista se laski 13%. Nyt taas ammattimaisten osuus ja instituutioiden osuus on kasvussa. Tuosta oikeasta graafista nyt sen verran vaan, että pitää muistaa, että metsäkiinteistöillä kuitenkin käydään aika vähän sitä julkista kauppaa. Et suurin osa edelleen metsäkiinteistöistä menee suvussa eteenpäin. Et se kauppamäärät on kuitenkin niin kuin hyvin pieni, että jos katsotaan kaikki kaupat, eli siinä on sekä julkiset että hiljaiset, niin se ballpark-luku on, että semmoinen vajaa 400 miljoonaa on koko kaupan volyymi. Sitten jos katsotaan, että kuinka paljon on julkista kauppaa, no se on alle 300 miljoonaa. Sitten jos katsotaan vielä, että kuinka paljon niistä on niin kuin edustavia kauppoja, että ei saa olla muita kuin metsätaloudellisia arvoja, niin sitten mennään jotain alle 200 miljoonaa. Et markkina on kuitenkin kohtuullisen kapea, ja silloin myös se, että keitä siellä markkinoilla on, jos siellä on isoja sijoittajia, niin se aika nopeasti vaikuttaa siihen hintatasoon. Sitten mä antaisin puheenvuoron Eerolle, jos ei nyt ole tähän justiinsa oltavia kysymyksiä. Ole hyvä vaan, Eero. Joo, eli tervehdys vaan minunkin puolesta. Olen Viitasen Eero, sijoitusmetsillä metsätietopäällikkö ja myöskin auktorisoitu kiinteistöjen arvioija. Ja itse tässä nyt kiinteistöjen arvonmäärityksestä ensin vähän yleisesti, mutta sitten lähinnä noista eri menetelmistä, millä menetelmillä sitten kiinteistöjen arvoja määritetään. Eli metsän arvonmääritys tai arvonmääritys yleensäkin, niin sehän tarkoittaa, että muodostetaan jonkunlainen perusteltu näkemys siitä kohteen arvosta. Ja mitään absoluuttista totuuttahan ei tuommoisissa arvonmäärityksissä nyt yleensä ole, vaan se on se kulloisenkin arvioijan näkemys siitä kohteen arvosta. Mutta se, että se on perusteltu, jollain tavalla perusteltu ja johonkin menetelmään perustuu ja yleensä jollain tavalla sinne markkinahavaintoihin, niin se on se semmoisia perusteita tässä arvonmäärityksessä. Ja tosiaan yleisimmin arvonmäärityksissä niin pyritään löytämään se markkina-arvo. Ja toisenlaisiakin arvon perustoja on, mutta tuo on selkeästi yleisin ja suositelluin tuommoinen niin perusta, mistä niin lähtökohdista lähdetään sitä arvoa määrittämään.
Ja markkina-arvo tiivistäen pitää sisällään semmoisia oletuksia, että minkälainen rahamäärä vaihtaisi omistajaa jonain arvopäivänä, jos on julkisilla markkinoilla asianmukaisen markkinointiajan, tai että sitä tarpeeksi pitkään on niin kuin markkinoilla näytillä, siihen pääsee tutustumaan hyvin. Kaupan osapuolet on riippumattomia ja vapaaehtoisia. Eli tämmöisiä oletuksia tuohon markkina-arvoon kuuluu. Ja sitten jos vielä menee vähän syvemmälle siihen markkina-arvoon, niin siinä puhutaan tuommoisesta, että markkina-arvo perustuu aina parhaaseen ja tuottavimpaan käyttöön, mikä metsäkiinteistöjen tapauksessa hyvin usein paras ja tuottavin käyttö on metsätalous, yllättäen. Mutta se ei sitä ihan aina ole, jolloin puhutaan, että sitten metsäkiinteistöjenkin arvonmäärityksissä niin sitten on muita arvoja. Lähinnä nyt puhutaan jonkinlaisesta kiinteistöjalostuksesta, eli onko siellä kaavamukaisia tontteja, jotka lähtökohtaisesti on arvokkaampia kuin sitten se maa metsätalouskäytössä, jolloin se markkina-arvon määritelmä sitten pitäisi sisällään, että ne haettaisiin niille tonteille sitten se tonttien arvo. Ja nykyäänhän joku tuulivoimahankkeet on semmoisia selkeästi arvoa lisääviä, joten niitä mahdollisuuksien mukaan voi esimerkiksi ottaa huomioon. Ja yleisimmin metsäkiinteistöiden arvonmääritys, niin siinä perustuu johonkin noista 3 tuossa esitetystä menetelmistä, eli tuottolähestymistapa, summa-arvomenetelmä, markkinalähestymistapa, ja niitä tuossa nyt sitten seuraavissa dioissa käydään vähän tarkemmin läpi. Ja ihan ensin lähdetään tuottolähestymistapaa käymään läpi, eli tuottolähestymistapa, voidaan puhua myös tuottoarvosta, perustuu semmoiseen ajatukseen, että se kohteen arvo perustuu sen kykyyn tuottaa taloudellista hyötyä tulevaisuudessa. Ja tuommoinenhan lähtökohta sopii aika hyvin metsätalouteen, koska metsätaloudessa yleensä pyritään tuottamaan sitä taloudellista hyötyä tulevaisuudessa, eli niitä hakkuutuloja. Ja jos pystytään riittävän tarkasti arvioimaan nämä tulevat kassavirrat, sekä hakkuutulot, että sitten tietysti myös metsähoitomenot, eli kaikki mahdolliset kassavirrat, ja sitten lasketaan niiden nykyarvojen summa, niin päästään sitten nettonykyarvoon, eli tämmöiseen tuottoarvoon, eli arvioon sitten sen metsän kyvystä tuottaa sitä taloudellista hyötyä. Tuossa yhdellä rivillä määritetty niin voi kuulostaa yksinkertaiselta, mutta tämä ei varsinaisesti ihan yksinkertaisemmasta päästä ole menetelmänä, koska niin kuin tässä on nyt sitten näitä merkittäviä arvoon vaikuttavia tekijöitä listattu, niin kuitenkin vähän monimutkainen ja oikeastaan herkkä menetelmä sinänsä. Pitää olla lähtötilanne ensin tarkasti määritetty, kuinka paljon metsässä on puita, minkä kokoisia, läpimittajakaumia, ja sitten tietysti myös minkälaiset kasvupaikat on, kuinka rehevää kivennäismaata, turvetta, josta sitten päästään taas kasvumalleihin. Eli kun arvioidaan tulevia kassavirtoja, niin se ei riitä, että tiedetään kuinka paljon siellä on tänä päivänä puuta, vaan halutaan tietää kuinka paljon siellä on vaikka 10
50 vuoden päästä puuta silloin, kun näitä todennäköisiä hakkuita olisi sitten tulossa. Ja se on sitten tietysti yksi sellainen parametri siinä, että miten sitten onnistutaan kasvattamaan niitä puustoja sinne tuleviin hakkuisiin ja sitten miten onnistutaan ne myöskin määrittämään, että minä vuonna ja minkälaisia käsittelyitä tehdään. Eli milloin tulee harvennuksia ja kuinka voimakkaana harvennukset tehdään. Ja jos puhutaan hakkuutuloista, niin tietysti tärkeä kysymys on, että minkälaisia kantohintoja siellä käytetään, vaikka 50 vuoden päästä olevissa hakkuissa. Ja sitten viimeinen ja yksi merkittävimmistä tekijöistä tässä menetelmässä on sitten tuo käytetty laskentakorko eli diskonttokorko. Ja se liittyy tuohon nykyarvon laskemiseen. Eli nykyarvon laskemisessa ideahan on se, että vaikka ensi vuonna, jos olisi 100 rahayksikön tulo tiedossa, niin kuitenkin tänä päivänä arvioidaan, että se ei ole 100 rahayksikön arvoinen, vaan se nykyarvo on vähän pienempi. Ja se riippuu sitten, että minkälaista laskentakorkoa käytetään. Ja siinä laskentakorossa voidaan ajatella, että siinä on kaksi puolta, että toisaalta on tämmöinen rahalla aika-arvo, eli yleensä ihmiset arvostaa tämän päivän rahavirtaa enemmän kuin huomispäivän, joka on niin kuin peruste sitten laskea sitä nykyarvoa. Ja toisaalta siinä otetaan sitten myös tulevaisuuden riskit huomioon. Eli ei nimellisarvoisesti sitten niitä kassavirtoja summata tähän hetkeen. Tämä, niin kuin sanoin, niin on vähän tietyllä tapaa monimutkainen menetelmä, vaikka periaatteessa hyvin perusteltu, hyvin käytetty sitten tuolla ammattimaisten metsäsijoittajien arvioinneissa, millä esimerkiksi tavoilla useimmiten noita metsärahastojen arvoja määritetään. Ja tietysti toinen semmoinen hyvin tärkeä sovellus on sitten, kun ihan yksityisetkin on metsäkiinteistöjen ostossa, niin silloin tietysti, jos taloudellisin perustein aiotaan metsiä ostaa, niin silloin on hyvin tärkeää tietää, että kuinka paljon se on tuottamassa sitten tulevaisuudessa. Ja niin kuin sanoin, niin tuo korkokannan määrittäminen, niin se on oikeastaan aika haastava ja kuitenkin aika tärkeä sitten tuohon loppuarvoon vaikuttava tekijä, joten se ei ihan yksinkertainen ole. Ja sitten kuitenkin vaatii tarkat lähtötiedot ja sitten laskentaohjelmisto, että pystytään sitten noita kuviottaisia metsävaratietoja sitten hyödyntämään. Sitten voidaan siirtyä eräänlaiseen tuottolähestymistavaan sovellukseen, niin summa-arvomenetelmään. Ja tämä varmaan on nimenä ehkä voi olla useammalle tuttu, koska tämä on käytännössä semmoinen käytännön menetelmä, miten hyvin useasti nykypäivänäkin määritetään metsien arvoja. Ja sen takia on suosittu, koska se on melko yksinkertainen käyttää. Että jos äskeinen menetelmä, siinä oli paljon tekijöitä ja vaatii laskentaohjelmistoja, tarkkoja tietoja, niin käytännössä summa-arvomenetelmässä on samat perusteet siellä, eli lasketaan sitä tuottoa, perustuu tuottolähestymistapaan, mutta se sitten on yksinkertaistettu kuviotasolle erilaisin odotusarvokertoimin tai sitten tämmöisin laskennallisin kokonaisarvoin. Summa-arvomenetelmässä perusajatuksena on, että metsäkiinteistöt koostuu erilaisista omaisuusosista
Eli siellä on tietysti erilaisia kuvioita, on taimikoita, kasvatusmetsiä, uudistuskypsiä metsiä. Lisäksi sitten on vielä maapohja, joka lasketaan erillisenä omaisuusosana tähän arvoon mukaan. Näille kaikille lasketaan arvot, omat arvonsa, summataan yhteen ja sitten tehdään vielä kokonaisarvon korjaus. Ja se on niin kuin sanoin, niin summa-arvomenetelmässä käytetään esimerkiksi odotusarvokiertoimia, taimikoiden arvoja, ja nämä yleisimmin saadaan Tapion summa-arvomenetelmän taulukoista, jossa nykyään on ihan vuosittain päivittyviä ajantasaisiin kantohintoihin, uusimpiin kasvumalleihin, metsänhoidon suosituksiin perustuvia kehityssarjoja hyödyntäen, niin on laskettu sitten noita odotusarvokertoimia ja maanarvoja. Näissä huomiona noista Tapion taulukoista, että käytetyt korkoinnit siellä on melko pieniä. Ja oikeastaan tuosta kohta vähän kommenttiakin saadaan tuosta puolesta. Sitten mikä tuossa aikaisemminkin jo mainittu kokonaisarvon korjaus, eli tälle summa-arvomenetelmälle ominainen piirre. Eli siinä ei riitä, että lasketaan niiden kuvioiden arvot erikseen ja yhteen, vaan sitten vielä korjataan kokonaisarvoa, ja siinä on sitten usea eri tekijä, millä sitä voidaan kokonaisarvon korjausta perustella. Hallintokuluja, verotusta, poikkeako se metsäkiinteistö tai kuviot erikseen, niin poikkeako ne keskimääräisestä kasvuolosuhteiden tai korjuolosuhteiden suhteen, onko siellä jotain tekemättömiä metsähoitotöitä tai myös niitä hakkuita, tämmöisiä. Yleensä kokonaisarvon korjaus on pidetty, että se on keskimäärin siellä -15 ja -20 on semmoinen yleisesti hyväksytty kokonaisarvon korjaus, mutta se, että miten se on sitten todellisuudessa tässä viime aikoina, niin summa-arvon menetelmällä saadut arvot ja markkina-arvot koodannut, niin siitä saadaan kohta kanssa vähän dataa ja pohdintaa. Se ei välttämättä nyt ole niin yksioikoista, että otetaan semmoinen keskimääräinen, mitä on yleensä totuttu niin tuohon korjauskertoimeksi. Ja just tuon kokonaisarvon korjauksen takia, niin vaikka on hyvin käytetty, niin se on hyvin subjektiivinen menetelmä, riippuu ihan, että kuinka kokenut arvioija on, niin kuinka hyvin osaa sitten sovittaa tuon korjaamattoman summa-arvon sitten siihen todelliseen markkina-arvoon ja siihen odotettuun kauppahintaan. Joo, mennään vaan sitten vielä kolmanteen päämenetelmään, joka sitten markkinalähestymistapa, ja tämä perustuu nyt vähän sitten erilaiseen ajatukseen kuin nuo kaksi äskeistä, missä ajateltiin, että kuinka paljon se metsäkiinteistö todennäköisesti tulisi tuottamaan taloudellista hyötyä. Eli ne katsoo vähän eteenpäin periaatteessa arvonmäärityksessä. Markkinalähestymistapa taas katsoo ennemmin taaksepäin, eli tässä menetelmässä niin metsäkiinteistöjä tai tätä arvonmäärityskohdetta niin verrataan sitten tehtyihin edustaviin metsäkiinteistökauppoihin, ja sitten saadaan näiden kauppojen kauppahinnoista tämmöisiä vertailukohtia, mitä sopivasti sitten skaalaamalla voidaan saada sitten arvio metsäkiinteistön markkina-arvosta. Ja koska tämä perustuu tehtyihin kauppahintoihin, niin tämähän on ihan loogisesti niin luonteva ja suora tapa markkina-arvon määrittämiseksi. Eli siinä on se markkina-arvo vähän niin kuin leivottu tähän menetelmään sisälle, koska se perustuu
täysin siihen markkinahavaintoon. Ja perustuu todellisiin arvostuksiin ja myöskin voi ajatella, että tämmöisessä markkinalähestymistavassa ei oteta edes kantaa siihen, että miksi ihmiset maksaa niistä metsäkiinteistöistä. Lähtökohtaisestihan metsäkiinteistön arvo on siellä metsätaloudessa, mutta siellä voi olla myös muita arvoja, ja jos onnistutaan hyvin vertailemaan semmoisia hyvin samankaltaisia verrokkikauppoja saamaan tuohon arvon taustalle, niin silloin päästään hyvin luotettaviin tuloksiin ottamatta kantaa siihen, että mikä siellä todellisuudessa niin kuin edes tuottaa sitä arvoa, mistä on maksettu. Tämähän on hyvin yleinen menetelmä esimerkiksi tuolla asuntopuolella ja rakennettujen kiinteistöjen arvioinnissa. Metsäpuolella melko vähän käytetty ihan siitä syystä, että ei ole ollut juurikaan tuommoisia yleisesti saatavia luotettavia verrokkikauppa-aineistoja saatavilla aiemmin. Ja kun tuossa sanoin, niin täytyy jonkunlaista vertailua tehdä tuossa näiden verrokkikauppojen, eli niiden tehtyjen edustavien kauppojen ja sitten arvonmäärityskohteen välillä. Ja ottaa ne ominaisuuserot huomioon niissä. Tässä nyt on muutama tietysti pointti, että ensinnäkin ne verkkokaupat täytyy olla edustavia, ja siihen edustavuuteen sitten kuuluu tietysti se, että niissä nämä verrokkikaupoissa sitten kauppahinnat perustuu hyvin pitkälti sitten metsätaloudellisiin arvoihin siellä, vaikka nyt sitten ei ole metsätalouskiinteistön verrokkikauppana semmoista, missä on vaikka huomattavasti jotain tonttiarvoa mukana. Ja tietysti pitää olla julkisilta markkinoilta peräisin oleva kauppa, eli hiljaiset sukulaiskaupat, niin ne ei ole kauhean edustavia. Sitten tietysti ominaisuuserot on tärkeä ottaa huomioon, eli ihan lähtökohtaisesti vaikka, että kuinka reheviä kiinteistöt on, ja vaikkapa kuinka turvemaavaltaisia ne on, tietysti missä päin maata sijaitsee, kuinka tukkivaltaisia tai minkälainen kehitysluokkajakauma on. Niin näistä saadaan sellaisia luokitteluita, mitä pitää ottaa huomioon tuossa, että mahdollisimman samankaltaisia verrokkikauppoja saadaan tuohon taustalle. Ja sitten tietysti se vertailukelpoiset tunnusluvut, eli pystytään skaalaamaan noita arvoja laskemalla, että kuinka paljon kauppahinnat on hehtaaria kohden, kuinka paljon ne on sitten ainespuun tilavuutta kohden. Niin tämmöisillä tunnusluvuilla sitten pystytään eri kokoisia, vähän myös niin kuin eri puustoisia kohteita sitten vertailemaan luotettavasti. Niin kuin sanoin, niin markkinalähestymistavassa pohjautuu menneeseen ennemmin kuin tulevaan, joten siinä tietysti pitää ottaa huomioon, että jos markkinahintataso muuttuu, niin kuin nyt tässä vaikka viime vuosina on käynyt, siellä aikaisemmin olisi markkinahintaindeksi ja kuvaa markkinahintatason muutosta, niin silloin kun markkinahintataso on nousussa, niin silloinhan ne menneet kauppahinnat on todellisuudessa aliarvioita siitä nykyisestä markkinahintatasosta. Mutta kun tämmöiset asiat otetaan huomioon, niin pystytään myös korjaamaan sitten markkina-arvoa paremmin sitten nykyhetkeen sopivaksi. Ja nyt sitten tämmöinen hyvä esimerkki tästä markkinalähestymistavasta on
meidän firmassa kehitetty markkinahintaennustemalli. Ja tätä nyt koskee kaikki nuo asiat, mitä tuossa äsken kerroin markkinalähestymistavasta. Ja tärkeimpänä tekijänä varmasti tässä mallissa on meidän itse keräämä edustavien metsäkiinteistökauppojen aineisto. Taisi ihan ensimmäisessä diassa ollakin esillä jo, että meillä tosiaan on tässä niin kuin 10 vuoden aikana kerätty semmoinen yli 15 000 edustavan metsäkiinteistökaupan. Tai siis metsäkiinteistökaupan, kaikki niistä ei ole edes edustavia, mutta meidän markkina-aineisto on melko kattava ajallisesti, myös maantieteellisesti koko Manner-Suomesta, ja siellä on hyvin tarkasti tarkasteltu just tätä kauppojen edustavuutta, eli että varmistutaan, että siellä on sitten vaan niitä metsätaloudellisia arvoja mukana. Ja sitten toinen puoli, mistä tuossa äsken mainitsin, niin on sitten tämä vertailtavuus näiden verrokkikauppojen ja sitten kohdekiinteistöjen välillä. Niin meillä on tämä vertailtavuus ratkaistu tämmöisillä hinta-alueilla ja ominaisuusluokilla. Eli ominaisuusluokissa meillä on niin kuin 3 ominaisuutta, minkä mukaan luokitellaan. Eli siellä on rehevyys, onko keskimäärin rehevä vai karunpuoleinen tila. Sitten kehitysluokkajakauma, eli onko keskimäärin tukki- vai kuitupuuvaltainen kohde. Ja sitten onko turve- vai kivennäismaavaltaiset maapohjat siellä kohteella. Niin näistä saadaan 8 ominaisuusluokkaa, jonka sisällä sitten ajatellaan, että on ominaisuuksiltaan melko vastaavia metsäkiinteistökauppoja. Ja meidän mallissa tämä arvo pohjautuu 3 eri tekijään, jotka on tämmöisiä hyvin perinteisiä yleensä metsäkiinteistökaupassa käytettyjä tunnuslukuja. Eli mikä on se metsäkiinteistön arvo pinta-ala eli hehtaareihin nähden, entä mikä on sitten se arvo tilavuuteen eli motteihin nähden ja miten se sitten metsäkiinteistön arvo, se kauppahinnat on sitten siihen puuston arvoon nähden. Ja näistä 3 tekijästä sitten vedetään lopullinen johtopäätös, sitten mikä on tämä meidän markkinahintaennustemalli. Tai markkinahintaennuste on sitten täällä se luku, mikä sitten tulee meidän mallista ulos. Ja yksinkertaistettuna niin meidän malli vastaa kysymyksiin, että kuinka paljon vastaavasta tilasta on keskimäärin maksettu viimeisen vuoden aikana julkisilla markkinoilla. Eli mikä se todennäköinen markkina-arvo on. Ja sitten voisin tämmöisen esimerkin tästä näyttää markkinahintaennusteen soveltamisesta laskennasta. Eli tässä nyt on tuossa ylemmässä taulukossa niin tämmöinen esimerkkikohdekiinteistö, Pekkala-niminen, siinä on tuommoisia tunnuslukuja, kerätty pinta-alaa, tilavuutta, puuston arvoa. Hehtaarihintaennuste meillä pohjautuu myös noihin tehtyihin kauppoihin, mutta se on sitten niin kuin keskitilavuuden perusteella, eli että miten tietyllä alueella tietynlaisella keskitilavuudella on maksettu euroa per hehtaari. Eli nuo on sen kiinteistön arvoja. No sitten tuossa kartassa ja tuossa isommassa taulukossa sitten näkyy tämmöisiä todellisia tehtyjä metsäkiinteistökauppoja. Tuossa on nyt Joensuun alueelta, eli meillä on tämmöinen hinta-alue 8 Joensuusta Kontiolahdelta etelään. Niin tuolla nyt näkyy, että missä tarkalleen ottaen on ihan vuodelta 2021 tuommoisia oikeita kiinteistökauppoja ja edustavia vielä. Ja tässä
ominaisuusluokka on meidän koodissa 2PA, mikä tarkoittaa, että se on kivennäismaavaltainen, rehevänpuoleinen, mutta sitten kehitysluokkajakaumalta enemmän kuituvaltainen, eli nuorempiin kehitysvaiheisiin keskittyvä. Ja näillä kaikilla verrokkikaupoilla nyt sitten, kun ollaan markkinaseurantaa tehty, niin on sitten nuo kaikki tunnusluvut niille määritetty siellä sitten jo, kun ne on ollut markkinoilla. Ja kauppahinnat sitten kaupanteon jälkeen tietysti niin saatu maanmittauslaitoksen rekisteristä. Ja näistä kaikista 11 kaupasta voidaan sitten vetää yhteen tuolla alhaalla olevat luvut, eli että kuinka paljon keskimäärin tässä luokassa tällä alueella niin on maksettu noihin 3 eri tekijään liittyen. Eli kuinka paljon on vaikka maksettu yli puuston arvon, tuossa tuo keskimmäinen parametri, eli 57% keskimäärin maksettu yli niiden maksettujen, tai siis yli puuston arvon. Ja tuo suurelta kuulostava luku 57% yli puuston arvoihin johtuu siitä, että nämä oli niitä nuorempia kehitysvaiheita sisältäviä tiloja, eli siellä on hyvin paljon odotusarvoja sitten, paljon taimikoita tai nuoria kasvatusmetsiä. Ja näistä 3 tekijästä sitten, kun johdetaan taas tuonne meidän arvonmäärityksen kohteena olevalle Pekkala-kiinteistölle, niin sitten saadaan lopulliseksi markkinahintaennusteeksi tuommoinen päälle 77 000 €. Ja tässä tämmöinen ihan käytännön laskennallinen esimerkki, että miten tätä markkinahintaennustetta oikein sovelletaan. Ja tässä oli oikeastaan, mitä mulla oli näistä erilaisista arvonmääritysmenetelmistä, arvonmäärityksistä yleensä, niin asiaa. Joten sitten varmaan Mika voisi taas muutaman sanan kommentoida. Kiitokset Eero. Anna mennä Mika vaan. Joo, eli kyllä se niin summa-arvomenetelmän kritiikin kärki kohdistuu siihen, että se kertoo hyvin vähän tuotoista, se kertoo hyvin harvoin se osuu niin kuin todelliseen markkinahintaan. Eli tässä nyt nähdään, että Eero kertoi äsken summa-arvomenetelmästä, puhui odotusarvoista. Tässä nähdään ne diskontokorot, joilla ne odotusarvot ja taimikoiden arvot on laskettu. Aikaisemmin se oli vielä niin, että ne oli vielä puulajikohtaisia nämä diskonttokorot, mitä oli käytetty. Ja täällä nähdään, niin kun, että nämä korkeimpia korkoja on käytetty näillä rehevemmillä pohjilla ja matalampia täällä sitten karummilla pohjilla. Ja toisaalta taas korkeampi on käytetty Etelä-Suomessa ja pohjoisessa on käytetty matalampia. Ja toisaalta niin kuin Kainuussa ja Lapissa niin aina ei käytetä odotusarvoja niissä arvioissa, summa-arvioissa. Osa käyttää, osa välittäjistä esimerkiksi käyttää, osa ei, tai osa arvioitsijoista käyttää, osa ei. Mutta siitä niin kun, maksamalla sen käyvän arvon, joka on sillä summa-arvomenetelmällä määritelty, niin et voi tietää, että minkälaisen tuotto-odotteen saat, kuinka kannattava se sijoitus on. Sitten vaikka se seuraava dia, että niin kuin Eero äsken kertoi, että kokonaisarvon korjauksenhan pitäisi olla niin kuin miinusmerkkinen ja vähentää sitä kokonaisarvoa. Ja siellä kun otetaan nyt vaikka verot huomioon, niin niiden osuus kuitenkin, jos on 30% verokanta riippuen nyt siitä, että onko metsävähennystä käytössä, mutta siitä kokonaisarvon korjauksesta iso osa kuuluu niihin veroihin.
Niin tässä graafissa me nyt nähdään Etelä-Suomesta, että tässähän on niin kuin maksettu ihan näihin päiviin saakka niin yli sen korjaamattoman summa-arvon. Eli olisikin pitänyt korjata sitä summa-arvoa niin plusmerkkisen luvun. Olisikin pitänyt lisätä, jotta olisi päästy tähän sitten kauppahintaan, siihen markkinahintaan. Eli se niin kuin summa-arvon tämä vie niin kuin pohja pois siltä summa-arvon menetelmän filosofialta. Ja tietysti tässä pitää muistaa se, mikä tässä on osittain taustalla, niin on tietysti kantohintojen kehitys. Et nyt summa-arvioissa niin aika usein siellä käytetään vuoden keskikantohintoja. Ja nyt ne vuoden keskikantohinnat on huomattavan korkeat ja markkinat ei välttämättä tällä hetkellä usko sitä, että niin korkeat tämänhetkiset puun hinnat olisi tulleet jäädäkseen. Ja jos mennään seuraavaan, niin tässä nyt näissä seuraavissa dioissa nyt on vaan semmoisia ehkä heikkoja kohtia. Toki ne on niin kuin parantunut, että aikaisemmin esimerkiksi silloin kun ne metsiköt siirtyy niistä taimikovaiheesta nuoriin kasvatusmetsiin, niin yleensä siinä oli semmoinen epäjatkuvuuskohta, että jos ne arvostettiin niin kuin taimikoiden arvona, niin se oli huomattavasti paljon korkeampi kuin sitten, että jos ne arvostettiinkin nuorina kasvatusmetsinä ja käytettiin odotusarvo lisää. Odotusarvo lisää alkoi aikaisemmin niin kuin, jo nuoremmissa puustoissa, että se oli nimenomaan näin, että sitten kun se siirtyi oikeasti taimikosta 0,2 kehitysvaiheeseen, niin silloin piti ruveta niitä odotusarvolisiä, tai usein käytettiin niitä odotusarvolisiä. No siinähän kävi sitten sillä tavalla, että niitä olisi ehdottomasti kannattanut ostaa, sillä ne tuli aina aliarvioiduksi niiden nuorten 0,2 kasvatusmetsien arvot. Niin ehdottomasti, jos olisi semmoisia pystynyt ostamaan, niin olisi kannattanut ostaa, silloin olisi päässyt hyville tuotoille. Ja tässä nyt on niin kuin, tämmöinen savonlinnalainen tuoreen kankaan 30-vuotias kuusikko. Sitten siellä on 3 eri puumäärällä laskettu arvoja sille niin kuin kuviolle, hehtaarin kuvio. Tuottoarvot on laskettu 4,5% diskontokorolla. Täällä nyt nähdään, että jos sillä tyypimetsiköllä on 120 kuutiopuuta tai siellä on 80 kuutiopuuta, niin siinä tulee niin kuin 3 tonnin ero summa-arvon menetelmällä laskettaessa. Ja niin kuin käytetään odotusarvolisia. Jos se arvioidaankin taimikon arvona, niin sehän on immuuni tälle, että kuinka paljon siellä on puuta. Ja sitten toisaalta, niin kun, että tässä tulee 3 tonnin ero, että onko siellä 80 kuutio tai 120 kuutio, niin tuottoarvossa kuitenkin tämä ero on vain 600 kuutio. Eli 600 €. Niin tämähän tarkoittaa tietysti sitä, että me mieluummin kannattaisi, tai tämä tulee niin kuin yliarvioiduksi tämän tietysti tämän kovan puustoisemman kuvion arvo, jos käytetään odotusarvolisiä summa-arvon menetelmällä. Sitten vaikka seuraava. Ja usein käy myös niin, että jos meillä on niin kuin harvennus myöhässä, niin välttämättä arvioitsija ei huomioi sitä, että se on harventamaton ja arvioitsija laskee niin kuin sille koko puustolle sen odotusarvolisän. Vaikka tietysti se nyt ei, mikä siinä seuraavalla harvennuksella lähtee se puusto pois, niin sillehän ei saisi laskea sitä odotusarvolisää.
Ja tässä nyt on tämmöinen esimerkki, että on 35-vuotias MT Männikkö savonlinnalainen, ja jos siellä on 120 kuutioa, niin tämä on nyt todennäköisesti olisi niin kuin harvennettu. Sitten tämä 180 kuutioa, niin tätähän ei ole harvennettu. Ja sitten tähän on vielä varjoitu tätä niin kuin tukkiosuutta. Niin jos se olisi harventamaton ja se olisi erityisen hyvin kasvanut ja sinne olisi jo kertynyt tuommoinen melkein 30 pinnaa tukkia, niin kun käytetään odotusarvokerrointa, niin sen arvoksi tulisi melkein 10 000. Ja toisaalta, jos se olisikin harvennettu ja siellä ei olisi sitä tukkia, niin se on summa-arvomenetelmällä, sen arvoksi saataisiin 4,5 tonnia. Ja tässä alapuolella on sitten nämä tuottoarvot, ja tässäkin niin tuottoarvolla nämä erot on huomattavasti pienempiä. Tästä vaan opetuksena, että kun katsoo niitä summa-arvioita, niin kannattaa katsoa sitä, että onko siellä semmoisia kuvioita, joissa on niin kuin harvennukset myöhässä, ja onko se odotusarvo lisää laskettu sille koko puustolle. Et jos on laskettu, niin sitten sen kuvion arvo todennäköisesti on yläkantissa. Sitten on vielä 3. esimerkki. Tässä eli se, että ollaanko kivenäismaalla tai turvemaalla, niin se ei tule myös summa-arvomenetelmällä huomioiduksi. Ja se, että siinä, että olipa se kivenäis- tai turvemaalta, niin tämmöisen 40 VT-männikön tai puolikkatyypin tai vastaavan turvemaan arvo on tuo alle 6 tonnia. Sitten jos se lasketaan niin tuottoarvopohjaisesti, niin tässä on ero 500. Mutta olen kyllä sitä mieltä, että tuottoarvopohjaisestikin niin tuo 500 ero on liian vähän. Et kun pitää muistaa, että yleensä turvemaat on aina niin kuin talvikorjuukohteita, eli puun hinta on siellä heikompi. Todennäköisesti ne kasvut nyt ei ihan ole kivennäismaan tasoa. Todennäköisesti laatu on heikompi. Sitten aika usein niitä pitää lannoittaa, joskus jopa kunnostusojittaa. Ja se uudistaminenkin, niin ne helposti kyllä vessoo enemmän kuin sitten ne kivennäismaat. Mutta tästä niin kun, vaan kannattaa ottaa se, että kyllä niin kun nämä molemmat menetelmät, niin näissä ei tule kyllä riittävästi huomioiduksi turve- ja kivennäismaan tuottoerot. Eli tässä oli 3 tämmöistä käytännön esimerkkiä, mihin kannattaa niin kun kiinnittää huomioon, jos katsoo summa-arvotulostetta. Että miten näitä on huomioitu. Tässä oli nämä mun kommentit. Kiitokset Mika. Tässä kärkeen heti esitän kysymyksen, että jos ollaan ostamassa, niin minkä tyyppisille metsille summa-arvomenetelmät antaa itse asiassa alakantin hintamäärittelyn? No kyllä kannattaa tietysti ylipäätänsäkin ostaa reheviä, kannattaa ostaa hoidettuja metsiä, kannattaa ostaa niitä kivennäismaavaltaisia metsiä, kannattaa ostaa tiloja, jotka on niin kuin hyvin ja helposti korjattavissa. Ja kyllä se ehdottomasti se, että on kaikki hoitotyöt tehty, on kaikki harvennukset tehty, niin kyllä niitä kannattaa ostaa, olipa ne summa-arvomenetelmällä tai millä hyvänsä arvioitu. Mutta kyllä ne varmasti niin kun eniten tulee summa-arvomenetelmällä aliarvioidu. Ja nyt en näe sitä niin kun aikaisemmilla taulukoilla, niin ehdottomasti olisi kannattanut ostaa niitä harvennettuja nuoria kasvatusmetsiä. Kiitos.